kuka siellä on kärjessä? Voi herra jumalinen. Onko tuo Akseli? On. 7 vuotta sitten tuolla Mersulla ajettiin osakilpailuvoitto. Tomi Mulari 2, Ikonen 3, Koski 4. Ellu. Niin. Tuossa lähtösuoralla niin tuossa 121 pyöräytti ton 14. Ajetaan siis 5 kierrosta ja Akseli von Gardaan Royal Povessa johtaa. Kirkkonummi 2002, silloin Akseli nappasi voiton ja oli alla sama Mercedes muuten. Siitä on ikuisuus, se on melkein pienen ihmisen elämä jo. Posti nousee 2. Moni rahamies sanonut, tai sellainen, ei rahamies, vaan sellainen mies, killä sitä ei ole, että joko Akselilla on ratteita vallan rutkasti tai tuo auto on uskomaton. Ja mä pahaa pelkään, että Akseli ajaa tänään viimeistä päivää tuolla Mersulla. Sitten on sen verran useampia suunnille ostetaan. Akseli on Jan Pasari. Paljon siinä on jäljellä? Mä oon jo kierroksissa sekaisin. Viimeinen lähtee. Herra Jumala, se on koko Hartolan pitäjä sekaisin meidän tämän päivän jälkeen. Mitkä on fiilikset kärjessä menevässä Mercedesissä? No ei mitään, Tyynen rauhallisesti, se mies ottaa siellä. Akseli on saanut matkan varrella muutaman kerran hylkiin ja tulee ja ottaa tänään toiseen osakilpailuvoiton. Akseli on Gardaan Royal Povessa. Ari Koskipäivän 2. Mulari ilmeisesti 3. paikka. Selvitellään sitä. Meidän 4. Ja Mikkeli päällä. Tuo tuli mulle. No niin, ykköslippupiste tai maalipiste. Niin, mitäs siinä lähdössä tapahtuu? Uskomatonta.